Mutta siis aika loistavaa, aika loistavaa, pakko myöntää. Me ehkä käytän nämä aseet, tai me käytän ehkä tämän ammun loppuun tästä. En mä tiedä oikein. Ei täällä ole kyllä koiri ollut. Ai niin, ei täällä tietenkään ole koiri, kun ne saat sieltä asetuksista päälle, sieltä custom-asetuksista, jos pelaa lokalia. Nythän me vasta muistin, miten tää toimii. Koska me olin silleen, niin kuin mulla on se muistikuva, että täällä on joskus ollut koiria. Niin mulle vaan tuli sellainen, me on varmaan joskus pelannut, me on varmaan joskus pelannut se päällä, se asetus, niin mulla on sellainen muistikuva tästä jutusta. Okei, minusta tuntuu, että me ei voi enää istua tässä kauan, kun mut loppuu ammatkin ultrasta. Mun pitää vissiin nyt kyllä tiputtautua. Okei. Okay. Mitä jos me käy hakemaan suusase? Me on sitä mieltä, että tää on nähty. Mutta tää on todettu hyväksi. Mä sanoisin, että pistooliksi. Niin ei se ole vörtti päkäpansata kuitenkaan, ei tietenkään, mutta tuli ihan muuten 23 tonnia pisteet. Oh, no. Nallia, ei voi päkäpansata. Joo, täällä yksi ajan on niinku ihan hullut pisteet. Mä en tiedä, vetääköhän se varmaan jollain seinäaseen, uskoisin. Ei se nyt varmaan muuten saa noin paljon pisteet. Plus se vetelee junaa tietysti, sehän nyt on ihan ymmärrettävää. Mä haluan vaan tietää, mihin toi boksi tulee. Ai niin, tällä ajan on tää reikä, niin. Boksi. Oh, no sinne meni mun viimein tosta. Aina se on tuolla. No tietenkin se nyt oli arvattavissa. Mie en mieluiten käyttäisi näitä paljoa. Okei, eli siis nää äijät kämppii aina boksilla. Oh, hello! Okei, no tän mie voin ottaa. Mie voin ottaa tän. Mut mä en tiedä oikeastaan, että haluanko me käyttää näitä ammoja tässä loppuun ennen kuin me backupunchaan tän. Se on sellainen niinku yleinen hyödyllisyys. Mutta emme tiedä. Ei sillä ole mulle oikeastaan mitään väliä. Mulla on kuitenkin tällä hetkellä aika hyvä tilanne. Ai. Niinku tällaiset mä tykkään. Mieluiten mä olisin kyllä ottanut V2, mutta mä en oo ihan varma, että saaks sitten tässä mapissa. Tai niinku saaks sit, jos kaikilla muilla ei ole, niin DLCitä. Mä en oo ihan varma. Enkä me oikeastaan uskokaan, että se toimii silleen. Jos kaikilla on se, niin ehkä sitten, mutta en mä tiedä matchaako se sun pelkästään sellaisten pelaajien kanssa, kellä on se. Mä vähän epäilen. Yksi mikä kyllä kelpaisi olisi BHD Flopper. Oh, hello. Okei. Tää kelpaa mulle. Mä en oikeastaan edes muista, että kuinka pitkälle mä päästiin siinä alkuperäisessä, tai me pääsin siinä alkuperäisessä Towni Zombiissa. Olisikohan se ollut joku 20 jotain? Koska me ollaan nyt jo 15 kuitenkin. No, katsotaas. Safe area on liian iso. Toi varmaan näytti aika hauskalta teille. Tai tossa näytöllä näytti aika hauskalta, mutta mun näytös vaan on jotain tollaista, niinku se resoluutio ei oikein tykkää itsestä. Joten tää näyttää mulle paljon paremmalta. Meillä on niinku kaksi Reagania, tolla ei ole vissiin Mustangin sallit kans, kunhan se ei vaan kuole. Okei, no mä menen tänne. En halua häiritä teitä. Hehehe. Tässä on muuten kans aika hyvä paikka vissiin tälleen vetää tästä pientä ympyrää. Kun niinku me sanoimme tänään, just äsken, pidin niinku pitkän puheen siitä, että kuinka Towni se pystyy vetämään junaa. Tietenkin se pystyy, kaikissa mapeissa pystyy, mutta se kysymys on, että onko se sellaista niinku, että sun pitää oikeasti vähän vältellä jotain siihen, vai että sun pitää vaan juosta ympyrää. Niinku koska Ascensionissa se on vain sellaista, että sä oikeasti painat niinku eteenpäin ja vähän oikealle. Oh crap, okei, moi. Niinku just tälleen voi käydä. Sen takia nämä spawnipointit on minusta aika hyvin keksitty. Oha, instakin. Jää nuken. En mene välitä nukeista tai niinku pisteistä. Tuolla yhdelläkin ajalla on 32 tonnia pisteitä. Jos se tarvii lisää, niin se voi... Miten se voisi tarvii enää lisää? Se pystyy niinku ostamaan boksiakin niinku... For how long? Niinku joku 33 kertaa. Joo, varmaan 33, ellei neljäkin. Koska 50... Joo, se pystyy ostamaan 34 boksia. Jos sieltä ei tuu jotain, niin silloin on kyllä aika epätodellista. Tai jos sieltä ei tuu sitä, mitä haluaa. Okei, mutta tiettekö te, nyt alkaa taas kohtulee se heiton aika, eli... Koska mulla on nyt loistavat aseet. Ja Mustangin salli. Niin kohta mie taas tuun kuolemaan, mie menen downeihin, koska mie jää johonkin tyhmää kulmaa, jumiin.
tai jotain muuta sellaista. Tai sitten, mitä ei ole vielä tapahtunut ihmeellisesti, on, että joku näistä mun kanssapelaajista täällä houkuttelee ison lauman zombeja minut johonkin nurkkaan. Sitä ei ole vielä käynyt, mutta se todennäköisesti se käy jossain vaiheessa, niin se kasvaa vaan ajan myötä, tiettekö te? Ai. Okay. Mä tiedän, me voi varmaan käyttää aika vapaasti ne ammut tästä, koska mulla on vieläkin niinku kuitenkin 200 ammoa jäljellä melkein. Jos me vaan käytän nää. En mä tiedä, onko sillä oikeastaan mitään. Oi, apua! Huudan apua, miksei kukaan vastaa? Me just siis tajutteko te? Me just sanoin siitä. Se melkein tapahtui jo. Ennustus kävi melkein toteen. Tää on nyt taitoa profeettaisuutta. Niitä tulee tuolta jostain syystä tuolta portaista, niin miksi te tuutte sieltä? Ei kukaan järkevä zombi tuu sieltä. Se on niinku kaikki siistit zombit, niin hyppää tosta katolta tonne alas. Ja sitten ne niinku on siinä ja tulee tänne ja räjähtää. Lähdetään tulee tuon selkään ja yrittää lyödä minua, niin ei tuossa ole mitään järkeä, hei. Miettikää nyt hetki. Ja mut loppu juotava, voi. Hitsi, multiplayer-peleissä on huono juttu, että niitä ei pysty pausittamaan. Mut me varmaan kyllä selvisin, vaikka me menisin kerran downeihinkin kyllä. Mut ehkä meillä ota sit riskiä. Mitäköhän muita kivoja asioita, mä voisin oikein saada boksit, kun no tietysti se ballistic knife olisi kyllä aika mukava, tai just joku light machine gun, niin olisi varmaan aika kiva. Mut se kysymys, että haluanko me oikeesti niitä näitten tilalle, niin ei ehkä ihan vielä. Sitten kun on joku roundi 25, niin me mieluiten otan ehkä Reaganin tilalle. Tai Mustangin ja Sallin tilalle jotain. Koska tällä hetkellä mulla on niinku kaksi tällaista tehoasetta. Mä en tällä hetkellä käytä näitä. Niin mulla on niinku vaan yksi ase käytössä periaatteessa. En tiedä oikein minkä takia. Ja miksi tää äijä nyt tulee tänne? Mie en tullut sun alueelle, kun sie vedit junaa. Miksi sie tulet mun alueelle? Tää ei oo reilu. Miksi tää on noin hidas toi zombi? Maailmassa on monia kysymyksiä. Niinku... Jos muistatte, kun me sanoin, aikaisemmin, että mie en keskity ollenkaan, kun me pelaan tätä peliä, niin se niinku huomataan vähintään, tai viimeistään tässä vaiheessa, koska me huomioin asioita toistensa jälkeen, missä ei ole mitään järkeä. Niinku, minkä takia tuo zombi menee noin hitaan? Okei. Niinku, ei se ole mitenkään järkevä asia. Minkä takia tuo zombi menee noin hitaan? No jotkut zombit menee vähän hitaammin. Kuten huomaatte, niin mun keskittyminen hieman herpaantuu aina välillä. Ei se ole mikään niin kuin sellainen ADHD-tapaus kuitenkaan mun mielestä, mutta jos te olette sitä mieltä, niin sitten voitte olla sitä mieltä. Tämä on oikeastaan ehkä kätevämpi, että me viennä tähän laavan ylle nämä zombit ennen kuin me ammun niitä Reaganiin, koska muuten niitä tulee vaan crawlereita. Mutta silloin kun me viennä tohon, niin ne vaan räjähtää niin kuin pum ja pum. Okei, mie enkä losunut tohon. No. Mullekin alkaa kertymään pisteitä aika hyvin. Mä voisin melkein ottaa käyä heittämässä boksi ihan muuten, vai jos me saisin vaikka sen... Oh, hello. Mä en edes kattonut tonne päin. Jos me saisin vaikka sen ballistikin. Koska me nimittäin vähän kyllä tän Reaganin siihen. Oh, pitäisikö meidän... Pitäisikö... Okei, me otan sen. Wow. Tästä tulee ihan loistavaa. Kattokaa kuinka nopeasti tää ampuu! Wow! Hetkinen, mikä tuolla on? Ah, loistavaa. Wow! En mä tiedä, olisiko mun kyllä pitänyt vaihtaa tuot nää Mustangin salli ehkä kuitenkin vielä. Mikä tää on? Voice of Justice! Se tappoi just sen kahdesta! Näettekö te, kuinka tehokas tää on? Wow! Roundi 17, meni kuin... Siis kattokaa tän! Tähän on melkein kuin minä olis korvannut Reagani ollenkaan. Mitä ihmettä? Miksei tällaista asetta ole käytetty ennen? Miksei mä tiennyt, että tällainen ase on olemassa? Ei voi olla totta. Tää on oikeesti ihan loistava. Siis kattokaa, sit se on vielä tollain niinku ihan läntisen... revolverin tyyliin, mutta sitten se on niinku kuitenkin haulikko, koska kattokaapa. Se ampuu niinku... 9-3-4-5-6... Niinku 9 about. Onkohan siinä 10, en mä ollut ihan varma. Okei, jos mie nyt alan niinku hoitelee näitä
äijii täällä päin. Me hoidan tämän puolen, niin hoitakaa työtä loppumappiin. Eikö tää kuulosta aika reilu tiili? Näytäis me vaan juoksen tästä kesken. Tää yksi tyyppi vetelee näyttää, mut ei minua kiinnosta sen vetelee. Me haluu... Oi! Halleluja! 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 Mitä me menisit räjähdyksessä downeihin? Ei voi olla totta! Wow. Okei. Okay. Ehkä meidän pitää nyt vähän rauhoittua tämän jutun kanssa. Tää ase on kyllä ihan loistava. Me on vieläkin sitä mieltä. Toivottavasti joku pystyy revaumaan minut. Haloo? Kai te pystytte revaumaan minut. No. No. Täh? Et se ei pysty revaumaan minut. Mä voin suojella sinut. I can protect you. Okei, emme pystykään kyllä. Mut loppu kudit hei jo. Hei, tyyppi. Tuutko takas? Älä jätä minua. Noo! Okei, me kuolin. Siis kattokaa nyt. Nää olis varmaan pystynyt ihan hyvin tulemaan. Voi hyvää päivää. Ja sit tää yksi tyyppi hoitelee tää niinku puolta mappia yksin. Siinä on 40 000 pistettä. Tää tyyppi on niinku... Tälle me oikeesti kumarran. Siinä on niinku kaunista toimintaa. Siellä on 500 tappoa. Se on niinku... Näillä kahdella tyypillä yhteensä ei olisi niin paljon tappoja kuin mulla on tappoja. Sitten tällä tyypillä on vielä enemmän kuin mulla. Niinku wow. Siinä on jonkinlaista niinku omistautumista asialle. Plus se vetää niinku pelkin. Se ei vedä millään reikan. Niin se vetää niinku ihan näin täysin kaikilla muilla. Mä en oikein tiedä nyt tästä jutusta kyllä. Okei, se tulee niinku... Tänne. Okei, onkohan nää niinku kolmestaan nää tyypit? Jossain... Partys. Koska täällä on niinku, näillä on kaikille joku päivitetty LMG tai jotain tällaista. Ja sitten vaan istuu tää. Tai sitten tää ei halunnut hoidella yksin noita kaikkia zombeja. Tietysti toimii ihan tänäänkin. Mä tiedän oikeestaan, onks tää mitään väliä. Mä en mitään perkkejä nää tyypeen. Täällä on kaikille samat perkit. Ei voi valittaa. Niinku tää saa third person view. Ei se paljon. Ei se näytä mitenkään erikoiselta. Third person zombit olisit kyllä aika kiinnostavia ehkä. En mä tiedä kuinka moni nyt pelaisi oikeastaan. Aika outoa. Tää on tylsää, mä haluun pelaamaan. Tietysti multiplayerissa on tää huono juttu aina kanssa. Ei voi mitään. Nyt se ei sammu niinku. No se on instakilli, mistä te varmaan pystyisitte käydä hakemassa sen. Tää on niinku roundi kiitos. Saiks se sen? Eikö se saadu sit? Wow, se melkein jäi just jumi. Toi oli niin tiukka tilanne. Siis se näki, kun se melkein jäi siihen. Mut koska se hyppäsi, niin se ei jäänyt siihen. Wow. Saisinkohan me niinku lahjoituksen osa noista tyypin pisteet? Mulla on vaan 5 tonnia pisteet, kun mä käytin kaiken sen tyhmän aseen päkäpanchaamiseen. Ei oo totta. Come on. Te pystytte nyt varmaan tekemään. Tää tyyppi ei ees päivittänyt. Ei niin rahaa mihinkään päivittämiseen, kun niillä on niinku 100 tappoa. No okei, 200. Mä oon downeihin 3 kertaa ja sit toi yksi tyyppi on mennyt downeihin kertaan, koska siinä on niinku kunnollinen pelaaja. Siinä on hyvä pelaaja. En voi sanoa kunnollinen, mut hyvä pelaaja. Se osaa pelata. Näin toisin kuin mie. No niin, lopettakaapa nyt se raa. Ei tarvi nyt sit po... Ei se sai pa... Se otti sen tilalle. Loistavaa. Nyt jos miekin otan vielä, sit mä kyllä nimittäin... Tai jos miekin saan sen. Okei, no nää. Never mind! RPGkin mun pitää muuten backupansata jossain vaiheessa. Siinä on loistavaa se. Ai. 4 boksia, se sai sen uudestaan. Hetkinen, oliko se just... Eikö siinä saa Reagan versio 2? Onkohan me sokea vai näinkö me sen just? Nää on selvästikin tota... 300, koska... Hetken, mitä? Täh? Okei. Mä en tiennyt, että tolleen pystyy tekemään. Mä en muuten oikeesti tiennyt, että tolleen pystyy tekemään. Onks tää niinku...
Toi ei varmaan ole tarkoitus olla nimittäin tapahtunut noin. Nää on selvästikin 300, koska muuten tää yksi nimittäin lopettaisi varmaan tän roundin jo. Mistä se tietäis, milloin noilla on aseet valmiin? Minä on niinku yksin kolmen ihmisen kanssa täällä. Ne oli ihan yksin. Ja sitten ne ei tullut revaamaan minua. Tai no se yksi kyllä yritti, pakko myöntää. Se sentään yritti, että ne ei ole sellaisia niinku... Että me joudun olemaan yksin täällä. Mut ei kai ne nyt oikeesti yritä saada. Jos tää yksi tyyppi lähtee rollaan tuolla sen 40 000 pisteen, niin kyllä me nyt sit taas vaan sanon. Minusta tuntuu, että tää yksi kyllä vaan hommaa reikani vielä. En silläkin ole reikani. Miten siis yrität hommata? Come on. Ah, kiitos. Loistavaa. Okei, nyt me ostan jugia ja sit mekään nostaisin jonkun aseen, että me saa lisää pisteitä itselleen. Varmaan joku MP5. Koska se on tossa vieressä. Eihän siinä nyt kauan mennytkään. Joku 4 minuuttia downtime. Jes, pisteitä. Pisteitä, kiitos. Pisteitä, herrat. Kuoleekohan tää tähän? Kuolee sen näköjään. Tää on oikeastaan aika... Oh! Crap. Ouch. Onks mun... Oh, me menetin mun galvanaklesitkin. Ei oo reiluu. Ei oo reiluu. Okei, me mennyt tänne hyppimään hetkeksi aikaa. Okei. Oh, toi tyyppi meni downeihin niinku ensimmäisen kerran. Okei, minusta tuntuu kuule, että... Minusta tuntuu, että me en saa revattua sinun kuule. Jonkun mun pitää revata sinut. Mä en nyt pysty nimittäin tähän täällä pelkä lämpeen vitosella. Okei. Okei. Se saatiin jo revattu vissiin. Vai saatiinko? En mä tiedä. Me koetin revata sitä, mutta se niinku loppui, että se varmaan joku muu sai revattu sen. Mut ei se kyllä ottanut sen hautakivääkään. En mä tiedä. Ei se vissiin sit revattu. No, ei se minun haittaa. Tää kyllä haittaa minun. Me ei tarvi nimittäin boksin. Okei, toi kelpaa. Ainakin toistaiseksi. Okei, hyvä. Me ollaan rauhassa. Me voisin melkein vaihtaa tänään yksi ykkösen pois. En mie sinänsä silti tee mitään, koska en mie halua paikapanssia sitten uudestaan. Oh, kattokaa tää piste setup, mulla on 2 light machine gunia. Wow. Okei. Mä otan vähän sinun, joo. Pöllin ilmaisia pisteitä myös, sori. Se ei oo vieläkään ottanut sen hautakiven. Mennäänkö se niinku joskus ottaa sen? Vaikka tää taas joku toinen bugi? Et se ei vaan ota sit ikinä. Et se saa sieltä jotain rahaa tai jotain sieltä. Minä tiiin. Ah. Pisteitä sataa. Mennäs nää ollenkaan tonne, mitä me ammuu. Toivottavasti me osu johonkin. Pisteet kyllä tuli. Meillä alkaa olla aika hyvin pisteet. Me voisin sinänsä kyllä tota, hommata jotain perkkejä. Mieluiten tän ehkä. Ja staminapin. Koska näitten kanssa juoksee niin hitaasti. Okei. Okay. Ja luulin, että mä olen kuollut tossa, mutta en minä sitä ollutkaan. Ne päivinet ei tänään. Tänään ei ole hyvä päivä kuolla. 00 elite. Tänään ei ole oikea päivä kuolemiselle. Okei, hetkinen, mitä? Boom. Räjähtelee vaan. Okei, no me saa just niinku 3 000 pisteet melkein tosta. Light machine gunit on yllättävän hyviä. Ja nyt me käytän vaan nää kaikki ammot loppuun ja sit me käyn revaamassa oikeastaan. Oikeastaan me osin käyn revaamassa nyt. Oikeastaan me voisin eka jo kuollakin. Oikeastaan en. Toi oli muuten niin lähellä. Okei, ne sai jo sen revattu. Okei, no ei sit mitään. Okei, menikö me just ansaan? En. Okei. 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 Huhhuh, tää alkaa menee vähän haastavaksi jopa. Nyt koska mulla ei oo niitä... mulla ei oo mitään... hyperaseita enää.
ainoa. No joo. Jos me vaan pysyttäneen täällä takavasemmalla, ehkä kuitenkin lähtee sen perään sit. Tai sit ei lähde. Miksi ehti ne kaikki kolme siihen? Se olis ketään revannut ensin. Kuka ei olis downed? No sit on nyt vähän tuhlausta mun mielestä. Mikähän me nyt oikein? Me voisin niinku backupunchata. Tästä me voisin ostaa quick revivin, tai sit me voisin oikeastaan tehdä molemmat. Mä en oo ihan varma. Et mitä mun edes kuuluis tehdä? Koska mulla on vielä ammoa tossa RPDs, me voisin melkein hommata vähän lisää pisteitä. Onks nää, miten nää yhdet tyypit oikein? Okei, niillä on vieläkin ihan kelpoista tappoja. Näkee maksaa mun. Ah, loistavaa. Oh, hello. Mä tain niinku sekoittaa tän yhden tyypin päiväjärjestyksestä kyllä tässä, mutta ei sillä ole mitään väliä. Mulla alkaa nyt kyllä lähestyä aika hyvää pistesaldoa. Mä voisin melkein backupansata tässä vaiheessa, vaikka mulla onkin ammot on aika täynnä. Ei vitti silleen tuhlata ammoa, koska ammo yhtä kuin pisteitä täyttelis kyllä. Tai ainakin tällä hetkellä. Koska me, ainoa mitä me tarvin on ammo, jos mut loppuu ammo, niin me on aika ongelmassa. Mut nyt mulla alkaa olla sen verran pisteet, että ei sillä enää mitään väliä. Me voi vetää boksi niin kauan kuin me melkein haluun. Kunnes sieltä tulee jotain hyvää. Tai siis 11 kertaa. Ei sen niin paljon. Kumman me backupunchaan, Hamrin vai RPD? Ehkä mieluummin Hamrin. Vaikka mulla onkin siinä enemmän ammoa, mut ei se haittaa, vaikka me vähän menetänkin sitä. Sen mä olisin voinut kyllä backupunchata molemmat, mutta katsotaanpa, ja sit me menen taas downeihin, ja mulla on niinku yksi ase käytössä. Ei yksi ase, kun siis yksi tonni pisteitä. Tässä on kyllä nice fire rate. Jos mulla olisi vielä toi tota... Oh, hello. Sen mehän voi kyllä ostaa sen. Me ei tarvi quick reviveä. Me voin ostaa tota... Ah, tuollakin onko hautakivi. Mä en oikein tiedä tosta hautakiviperkistä kyllä. Onko se niin hyvä? Mä ostan nyt tän. Koska mulla on pelkkiä ampuvia aseita. Tää on siis... mikä ase ei ammu jotain. Mutta et siis tiedätte mitä me tarkoitan. Minusta tuntuu, että me kyllä endaan tän roundin, jos me vaan nyt löydän sen vikan. Tai sitten me tiiä. Se vissii kyllä vetää jotain boksia tuolla jossain. Mikä voisin käydä tässä pari boksia? Onko se tää? Ei, se ei ole täällä, kun se on just siellä toisessa paikassa. Okei, okay, hello. Minä nyt en oo niin tyhmä tällä kertaa. Koska nää tyypit ei varmaan tykkäisi minusta, jos me endaan tän roundin heti. Mutta en miekään, kun tykkää, että nää vetelee tän boksia täällä 24 tuntia per jälkeen. Mä haluan vaan ballistic knifein tän tilalle. Sit mulla on niinku ready setup. Hello. No, minua haittaa vaikka tää on tää. Hihi. Okei, okay, en tiedä minkä takia me otin ton. Liikku, liikku. Muuten me ei jää nimittäin syötäväksi. Eihän toi on mun. Okei. Okay. Mä en tiedä, minkä takia se ei ottanut sitä. En mekään kun tiedä oikeastaan, olisinko me halunnut sitä ehkä. Jotain hyvää nyt. Nyt jotain hyvää. Antaa tulla. Okei, okay, no toi on kelpo. Me voin backupansata tän. Nyt me en enää välitä. En jaksa. Hmm. 52 minuuttia on mennyt herran aika. Tää on vaan aika lentää. Varsinkin kun on neljän pelaajan kanssa tietysti. Oikeastaan me voisin istua tässä. Hetken, mitäs nää olikaan oikein? Onneks nää näitä randomikranaatteja, mistä tulee joku, voi tulla joku ase tai jotain. Tää on, nää on oikeastaan aika hauskoja. Mä voisin istuskella tässä vähän aikaa, koska mulla on tässä Ledgehammer. Tällä tulee hyvää duunia. Hetken, mihin katoo? Ei toi... Se tuli tuolta katosta ja lähti tonne alaspäin. Come on. Moi. Terve. Okei, okay, nyt me käytän täältä.
Oh, hello. Onks tää nyt vähän tuhlausta käyttää Reaganin panoksia kyllä tuota instakillin aikaa? Mä en mietiä kyllä kuinka paljon, onks toisen ajakelan? Ei. Tuolla on niinku 1500 pistettä. En me ehkä käyttäis niitä instakillin aikaa. Pitäis me vaan kaikki istutaan täällä. Onks tää niinku hyvä idea? Okei, tää on kyllä harvinaisen tylsää, mut katsotaan niinku missä vaiheessa tää menee liialliseksi. Koska toi yksi tyyppi on missä? Se on tuolla, se juoksuttaa noit ympäri. No ei tänne silloin tuu ensi ketään.